Tulkaa ihmeessä tänne Logomoon seuraamaan Boysia ja seuraamaan sitä, kun Team Red Rama voittaa koko homma. Ai se vai Moikka Tarja. No moro moro. Eletään kaksintaisteluvaihetta. Miltä on tuntunut tiputtaa omia joukkolausia pois pelistä? Voi vitsit. Siis todella rankkaa. Että peli on peliä ja kyllähän varmasti kaikki laulajat tänne on ihan tullut oikealla asenteella. Mutta jotenkin tässä niin pääsee siihen peliin, siihen semmoiseen oikeasti niin semmoiseen rakkauteen käsiksi, että ihana, kerta kaikkiaan ihana on ollut tehdä töitä loistavien laulujen kanssa, mutta sitten on kyllä ollut niin vaikea puottaa puolet pois, että kyllä ihan järjetöntä touhua. Mutta että semmoista niin kuin tunteiden vuoristorataa tämä on kyllä ollut nämä päivät ja wow, todella opettavaista. Joo. Miten sun tiimiläiset on kehittynyt? Onko jotain sellaista supertarinaa, joku joka olisi ihan ylivoimaisesti kehittynyt vaikka eniten? No sitäkin oikeastaan, mutta kaikissa mä oon nähnyt huiman nousun noista niin kuin ihan pianotreeneistä tai siitä noista blindeista ääniratkaisee jutuista tähän päivään. Että kyllä niin kuin hirvittävä nousu. Että tietysti on sekin kyse, että siihen ääniratkaiseen osuudessa he valitsivat biisin ja se on heidän semmoinen bravuribiisi varmaan, jota ovat laulaneet jo vuosia jopa jotkut. Mutta sitten, että meikäläinen otti biisin ja vähän viistotti taas toisaalle jokaista laulajaa ihan siinä mielessä, että halusin nähdä, että mihin heistä on ja että mihin he kykenevät. Et kuitenkin on laulukilpailusta kyse, niin totta kai mä panostan monipuolisuuteen ja toivon myös vähän siinä mielessä haastan omia laulajani. Mutta jokainen on kyllä todella ison harppauksen tehneet. Jopa heistä, jotka tippu pois. Kyllä. Mitä odotettavissa vielä Team Tarjalta? Tässä edetään vielä. Niin. No just vähän niin kuin valmentajakin, että mulla on omat laulajatkin, he ovat monipuolisia ja he ovat semmoisia räiskyviä persoonia ja sitähän mä rakastan oikeasti, että on niinku sellaista, on sitä ennenkin puhunut, että on rohkeutta hypätä hulluuteen ja kyllä heissä sitä on, että tuutte näkemään hyvin värikkäitä hahmoja. Ihan mahtavaa, kiitos Tarja. No ei, kiitos teille. Sulla on ihan käsittämätön fanijoukko ulkomaita myöten, ei pelkästään Suomessa ja Facebookissa sulla on ihan käsittämätön määrä faneja muun muassa sivulla. Oletko sä saanut sun toisessa kotimaassa Argentiinassa, niin minkälaista palautetta? Mä saan siellä palautetta, mä saan ihan ympäri maailmaa palautetta tästä työstäni ja fanit on oikeasti niin mukana tässä fiiliksessä, vaikka ollaan tällä kaukana pohjoisessa. Voi sanoa näin, että hyvinkin kaukana on mun se uusi kotimaa Suomesta, mutta silti kannustusjoukkoja kyllä löytyy ihan ympäri maailmaa. Että se on ihan käsittämätöntä. Että mun laulajat ensinnäkin he ovat olleet niin positiivisesti järkyttyneitä siihen fanipostimäärään ja yhteydenottoihin ja kannustukseen sekä myös muut valmentajat, että hekin ovat tässä matkalla mukana. Että siinä mielessä ihan mahtavaahan se on. Kerta kaikkiaan ihanaa. Onko sulla mitään käsitystä siitä, että mistä tämä sun valtaisa fanitus esimerkiksi Latinalaisessa Amerikassa johtuu? No ei, että tämmöinen karjalaistyttö täältä pohjoisesta lähtenyt niin kauas kalaan, että ne varmaan on ottaneet mut oikeasti ovat ottaneet mut tosi ihanasti vastaan. Että mun elämä Argentiinassa, ehkä mä oon kielenkin kautta, että pystyn puhumaan jo kieltä, niin se kulttuurikin on avautunut, mutta se, että mä en tunne olevani turistina uudessa maassa, niin ehkä se myöskin musiikillisesti on avannut minua ja tulkinnallisesti avannut minua. Että ihmisillä jotenkin mun tekstit ehkä tai musiikki koskettaa sitten, onko se sitten latinalaisyleisöä, mutta onhan sitä yleisöä muuallakin. Mutta semmoisissa maissa varsinkin, jotka on niinku intohimoisia, niinku semmoista fanaatismia ilmassa, niin tämmöinen musiikki, mun musa, niin on ehkä semmoinen, joka löytää sen yhteyden. Onko sun tiimissä nyt tämän kisan parhaat laulajat? Ai teknillisesti. Mä sanoisin näin, että teknillisiä laulajakin löytyy, mutta ennen kaikkea tunteiden tulkkia.
heitä mun tiimistä löytyy. Että siihen mä oon ennen kaikkea kiinnittänyt itsevalmentajana huomiota laulajassa, että jos hän pystyy välittämään tunteita, niin se on mulle ollut ensisijainen merkitys on sillä tunteella, kun lauletaan, että mitä tahansa sitten lauletaan on tyylistä. Sille tyylilläkään ei ole mitään väliä siinä vaiheessa, mutta jos se sanoma välittyy tunteiden kautta kuulijalle, niin se on se juttu. Ja mun tiimissä on juuri nämä tunteiden tulkit. No sen olemme nähneet kyllä voisin tähän astissa jaksoissa jo siellä. Joo, no siellä on kuule itketty ja naurettu. Ja varmaan tullaan jatkossakin itkemään ja nauramaan, ihan totta. No onko toi sit enemmän semmoinen asia, että se joko on tai ei? Voiko sitä opettaa? Se on muuten ihan totta tollainen juttu, että sitä ei välttämättä voi opettaa. Että kyllä se semmoinen herkkyys laulajalla, niin se lähtee ihan siitä itsestään, se lähtee luonnollisesti. Sitä ei kyllä oikeastaan mun mielestä voi opettaa. Totta kai se on hieno asia, että jos on avoin uusille asioille, laulajan täytyy olla ja artistin varsinkin, koska sun matkan varrella tulee aina ihmisiä sulle sanomaan, miten sun kannattaisi tehdä joku asia toisin. Mutta tunteista kun puhutaan, niin siinä on ihan toiset lähtökohdat oikeastaan. Että jos sä et ole valmis avautumaan, sun sielu ei avaudu tunteille, niin sitä on vaikea opetella. Lähtisit sä uudestaan mukaan? No ilman muuta. Kyllä tämä on ollut siis oikeasti, tämä on ollut ihana matka. Tämä on ollut opettavainen matka, jännittävä matka. Mä oon joutunut miettimään asioita ihan toisiksi, ihan toisin mitä on ajatellutkaan, joka on ollut niin mieletön kokemus, koska tämä on iso haaste, uusi haaste ollut mulle ja sen takia on ollut niin mahtava saada palautetta, kritiikkiä siitä omasta työstään, että miten on pärjännyt tässä. Mutta jos mut haluttaisiin jatkossa mukaan, niin olisin mä todella kiitollinen ja ottaisin tämän pestin vastaan. Maailman paras, monipuolinen, musiikillisesti lahjakas tiimi. Tarja-tiimi! Voittaako Tarja-tiimi? No sen näkee sitten. Ilman muuta, totta kai mä annan kaikille mahdollisuuden, että samassa pelissähän me ollaan, että ei me nyt olla siellä tukkanuottasilla kenenkään kanssa, mutta totta kai mä toivon, että Tarja-tiimi voittaa. Kenellä tähtivalmentajista on sun mielestä pahin kilpailija? Wow, niin kuin meikäläisen pahin kilpailija. No jaa, kyllä kaikilla on tosi upeita laulajia tässä. Että nyt tohon on kyllä tosi vaikea vastata oikeasti silleen, että kuka on pahin. Meillä on kaikilla niin erilaiset laulajat ja varmaan tulee finaalistakin tosi erikoinen mun mielestä. Mä oon tosi onnellinenkin siitä tilanteesta, että on semmoisia yllättäviä laulajia tässä ihan parhaiden joukossa. Millä tavalla Miia on yllättänyt sut tällä kaudella? Hän on tämän kilpailun aikana noussut ihan mielettömään voimaan, oikeastaan löytänyt itsevarmuutta ja vahvuutta. Että silleen pikkasen hän katteli kilpailun alussa vähän kantoja ja kengänkantoja ja silleen, että okei, täältä ehkä joku päivä onnistuu, mutta nyt on ihan mieletön fiilis. Että hän on oikeasti todella paljon skarpannut ja hänestä on löytynyt sellainen uskomaton voima, joka myös vaikuttaa kuulijoihin. Mitä sä koet opettaneesi Miialle tämän kauden aikana? Toivottavasti itsevarmuutta. Että me ollaan 2 karjalaista naista ja ollaan löydetty sellainen sielunkin yhteys kyllä. Että niin kuin Miia tuossa joskus kirjoittikin mulle, että ihan kuin olisi tunnettu aina. Että hänen kanssa on hirveän helppo olla ja meillä synkkaa. Ja se, että me puhutaan asiaa, me ei puhuta niin kuin asian vierestä, me puhutaan asiaa silloin, kun tehdään töitä. Ja hän ottaa kyllä hirveän paljon mun opeista niin sanotusti, niin hän ottaa kyllä niistä paljon irti. Sitten vielä lopuksi, niin miksi Suomen kanssa pitäisi äänestää Miia voittoon? Miia vetoaa meidän suomalaisten tunteisiin. Ennen kaikkea Miia on tunneperäinen laulaja ja loistava persoona. Miia on meille rakkaus.
Sä lähdet uudelle kaudelle mukaan. Kuinka innoissasi sä oot? Ihan mielettä. Ei kato, käsi tuonne laitaan ja toinen tonne noin. Ei, tähän jää paljon fiilistä väliin. Mä oon niin onnellinen, että mä oon päässyt kotimaahan palaamaan tänne. Mä oon saanut olla oma itteni, nauttia musiikista. Monet näistä nuorista laulajistani on auttanut ymmärtämään taas muut, että miten paljon mä rakastan musiikkia. Ihan varmaan samanlainen itkupilli ja hoho ja tunnetta riittää, mutta sitä se on.